hätää! Tää kuivutin on myös lääke! Vilfa ilmankossotin! Tuntuuko sinusta joskus siltä, että ihoasi kutittaa? Kuihtuvatko huonekasvisi helpolla? Voiko lemmikkisi turkki huonosti? Kuihtuvatko lemmikkisi helpolla? Kuihdutko? Tähän tilanteeseen on myös lääke! Tähän tilanteeseen on myös lääke! Vilfa ilmankossotin! Ilfa. Tämä saattaa johtua ilman kuivuudesta. Apua! Apua! Bakteerit on kolmanneet kotini! Ei hätää! Soitit juuri oikealle henkilölle! Alf, 5 minsaa sit mennään. Ei kerkee. Neitopulassa. Joka kerta. Hätää, neiti! Tähän tilanteeseen on myös lääke, nimittäin uusi Vilfa Aromamist UE 55W Hybridi ultraääni ilmankossotin, joka tappaa 99% vesisäiliöbakteereista. Tämä hybridi ultraäänilaite tuottaa sekä viileää että lämmintä vesihöyryä, joka leviää huoneilmaan nopeasti. 5,5 litran vesisäiliön ansiosta Vilfa Aromamist UE 55W Hybridi ultraääni ilmankossotin pystyy tuottamaan lämmintä vesihöyryä jopa 400 millilitraa tunnissa. Sopii siis jopa 100 neliön huoneeseen. Haluat varmaan kuulla lisää? No minäpä kerron! Tämän laitteen erikoisuus piilee sen ultraviolettivalossa, joka käsittelee veden ja tappaa bakteerit ennen kuin vesihöyry leviää huoneilmaan. Lisäksi laitteessa on ionisointitoiminto, joka raikastaa huoneilmaa. Kaiken lisäksi laitteessa on tuoksutoiminto, jolla saat juuri sen tuoksuisen huoneilman kun haluat. Kysymys ja vastaus ovat melkein sama. Pitäisikö jokaisella olla ilmankossotin taloudessaan? Jokaisella pitäisi olla ilmankossotin taloudessaan. Nyt varmaan mietin, onko tässä se vaara, että bakteeri saattaa hyökätä sinun kotiisi? Kyllä! Sano terve mun pienelle kaverille! Kumpi on parempaa vai kaurapuuro? Jälleen yksi koti pelastettu. Sankarini. Ole hyvä. Kiitos.